Tervetuloa Korpimakasinin 5. tuotantokauden ensimmäisen jakson pariin. Tästä lähdetään. No niin Pete, nyt rapastaan sitten 5. tuotantokausi käyntiin. Miten mennään? No joo, aika huikea saavutus 5. kausi alkaa ja aloitetaankin sitten yksi katotuimpia ja tykätyimpiä jahtiaiheita on tuo peuran pyynti ollut, niin lähdetään Janakkalaan taas lähdettiin peuran pyyntiin ja nythän me saatiin sitten vähän tälle vuodelle vahvistuksia, niin Rami on sitten kans Völjyssä mukana ja ensimmäinen porukka jahti oli meillä. No niin, mennään katsomaan. Töttöröö tien päältä. Tuossa eletään marraskuun loppupuolta. Pakkaskelit alkoi pikkuhiljaa ja saatiin kutsu sitten Jeren kanssa Janakkalaan, samaa paikka, missä oltiin vuosi takaperin. Ja se jahti kun silloin onnistui pirkalleen hyvin, niin päätettiin kopasta samalla porukalla uudestaan. Ja lähdettiin tuosta Jerelolta aamulla Pohjois-Karjalasta ajelemaan 7 aikaa ja oltiin 1:30 aikaa määränpäässä ja äkkiä vaan metästyskamat niskaa ja lähdetään jo sitten porukalla tuonne Peurakytikselle. Nyt ollaan matkalla tosiaan sinne iltakyttäykselle ja meillä on lupana nyt tänään ampua peuraa. Saadaan vasikkaa, lehmää, pukkia ampuu, kauriita saadaan kaikkia sorttia ampuu. Ja hirven vasa on jälleen kerran lupalistalla, mikä saadaan kaattaa, jos tulee. Ja hurjia lukemia kertovat kyllä, mitä ovat peuroja nähneet pellolla yhtä aikaa. Että ihan niin kuin aletaan puhua yli 10 peurasta niin kuin järkiin jäänyt yhdellä pellolla yhtä aikaa. Eli peurakanta pitää olla valtava. Huomiseksi tulee 13 koiraa ja todennäköisesti vauhtia ja vaarallisia tilanteita ainakin minun passissa. Mutta lähdetään nyt tämän iltakytis kahtomaan. Ja nyt tämän illan strategia on semmonen, että kun mennään tuonne kytispaikalle, niin mie kokkele ensin ampuu sutkutella, että jos sinne jotain tulleepi. Ja jos saadaan kaato aikaiseksi, niin sen jälkeen Pete ottaa pelit ja pensselit kouraa ja ruppee heiluttelemaan siellä. Ei nyt, kun jääpi passiin siihen ja ruppee kyttäilemään, että saisi kaavettuun Peteekkiin peura. Niin lähdetään kahtomaan, että mitenkä mönkkää tämä ilta menee. Nytten paikka näkyy tuossa takana. Ampumamatka on varmaan 6-70 metriä maksimissaan, että aika lähelle pääsee tumppasemaan. Oletetusti on kuuma paikka, että pitäisi tulla peuraa, että niin ne viisasteli nuo jahti-isännät tuossa, että niin hyö tulevat ne raavot hakemaan tästä pellolta, että saa nähdä, että pitääkö paikkaansa, että käypikö edes peuraa tuossa. Niin mennään katsoa, että tuleeko siihen mitään liikettä, että peuraa on hirveä kaurista. Niin jännitetään. Nyt on päässyt tämän syksyn tutustumaan tähän Sauerin 404. Sitten mulla on 6,5 x 5 kaliipperi, Sellier-pellotin, lyijypää on mitä paukkuna käytän. Kiikari mulla on Meoptan Meostar R2, 2,5-15, 5,6 etulinssi ja palopiste on. Ja vaimenni on tässä nytten tuttuun tyyliin osuma vaimennin ja tämä on nimenomaan se lyhkänen malli. Että tästä on se pitempi malli, mutta otin nyt tämän lyhkäsen käyttöön, niin kokeillaan mitenkä tämä vaimentaa. Miten Jere, sulla näkyy jo uusi tussari tässä? Joo, kyllä on nyt tuo Saueri on ja Sauerihan on meidän yhteistyökumppanina tällä kaudella. Ja mennään katsomaan maahantuoja esittely 404 Saueriin. No niin, mennään katsomaan. No niin, tässä muutama sana Sauer 404 vaihtopiippukivääristä. Kivääristä löytyy kaliberit aina 243 suurista Afrikan kalibereihin, 375 ynnä muihin. Piippu on kätevästi vaihdettavissa. Sauerin mukana hihnalenkin alta löytyy työkalu, millä irrotetaan etutukki parttikierroksen liikkeellä ja piippu päästään irrottamaan sitten täältä numeroidusta ruuveista. Aseessa on erittäin säntillinen laukaisu, joka säädetään tällä avaimella täältä aseen kyljestä. Laukaisuvastukset on 550, 750 kilo ja kilo 250.
Lukkopultti on vahva ja kaikki kaliberit käyttää samaa lukkopulttia. Mikäli kaliberiryhmä vaihtuu, lukon päävaihto käy kätevästi. Lisäksi liipasinta voit muuttaa omille sormille sopivaksi. Mittaa sekä kulmaa pystyy säätämään. Lippaan pystyy lukitsemaan, niin sanotusti risu varmistamaan, että lipas ei putoa metsään. Kiikarin irroitus pikajalalla. Ja osuva piste ei luonnollisestikaan muutu. Mennään katsomaan, että päästäänkö testaamaan Saueria niin peuran kanssa, että mitenkä käypi. Alkoi mielenkiintoisesti tämä meidän kyttäilyhomma. Me ollaan nyt puoli tuntia keritty olla, niin ensimmäinen pikkupukki tuli tuonne niin hankkaamaan sarvia pellon laittaa puuta vasten. Nyt kävelee tuolla meiltä laittaa tänne päin tulee, tai tuonne Kulunmaasta kohti. Ampumamatka on turhaan pitkä, niin ootellaan tuossa, että tulee lähemmäs ja katsottu, että josko päästään tiputtamaan tuo, mutta aika todennäköistä, että joku käy tässä suhkot lähellä, että pääsee yrittämään, niin tämä on ihan mukavaa tämä kyttäys nyt tällä hetkellä. Emä ja vasa. Saisin kolmannen. Saisin neljännenkin. Vois kuulemaan korvaa. Oi viime kerralla sain 5, niin nyt 4 pääsin tuohon peltoon koppasemaan ampun. Niin siellä on noita pitkällään, niin pitää varmaan lähteä varmistamaan yksi tuolta, että se jäi, niin käydä pistämässä se pois tuolta. Onneksi olla. Tämä on valmis.
No, 3. Ja 4. No nythän oli aika räväkkä alku teille tossa. Joo, se oli kyllä niinku aivan kuin käsikirjoitusten mukaan se kyttäyshomma, että peuraa oli tosi hyvin siinä ja sitten sillä ammuikin ne 4 siihen, koska olin aina laukkauksen jälkeen varma, että osuu Kyllä. hyvästi ja jäin seuraamaan pikkuhetken, että kun kaatui, niin sitten uskallin toista aina kopaasti ja ne vaan siinä kahtelivat, että mikä kaverille tuli, niin arvelin verottaa kantaa siinä sitten ihan sen, mitä omat rahkeet riitti. Kyllä, kyllä. Siinä kun saatiin peurat kylmiin jo ja lähdettiin illalla saunomaan sitten majoitukseen, niin sinne tuli sitten se naapuriseuran johtaja meidän juttu silleen, ja vähän silleen varroin meille kyllä kertoi, että myö ollaan ammuttu vaan 1 peura per kytis, mutta kun eipä myö tiedetty ja tietäähän se toi Jere, kun ruppee pätkimään, niin siinä tullaan äkkiä raattoon, mutta ei mitään, näin tämä informaatio rupesi pelaamaan sen jälkeen. Kyllä, kyllä. No nyt on hurjan paljon porukkaa tossa. Joo, siihen oli kokoontunut paljon sakkia, koska kyseessä oli siis 3 eri seuran yhteisjahti. Eli oli isot maat käytössä siinä ja porukka oli arkipäiväksi kyllä tosi paljon päässyt sitten siihen jahtiin matkaan. Ja ei mitään, siinä aamulla ruvettiin vaan kuulostelemaan jahtipäälliköiden puhutteluita ja sitten siinähän kävi heti jo edellisiltana kävi ilmi ja sitten myös siinä puhuttelussa, että peurakantahan tuolla alueella oli aivan valtava. Kyllä. Ja sitähän on paljon nyt uutisoitukin siitä, että se on tuolla Etelä-Suomessa, Varsinais-Suomen alueella tuolla päin, niin aivan hurja, jopa ongelmaksi asti. Kyllä, kyllä. Ammutaan peuraa, kaurista ja kuulemma kettuakin saa ampua, oli sun koiraohjaaja. Ja niin, turvallisuudesta sen verran, että kaikkien pitäisi tietää, missä viereinen passimies on nyt, kun on näin paljon porukkaa, ettei satu mitään vahinkoa. Kattoo ampumasektorit ja ei ammu mihinkään ihan hulluille matkoille, kun ei ole tarvetta. Ja niin, jos tulee haavakoita, niin sitä ilmoitetaan ja sitä varten on ilmeisesti koiria reservissä, että lähtee sitten haavakon perään. Ai ei, ja sit täytyy... Ai on, joo. Ja niin, sitten kun eka ajo on ohitte, kokoontuminen on tuolla meidän kodalla, mutta sinne opastetaan tuosta koko tuohon tielle. Ja... No niin, Hietaniemen Rami. Mikä sinut nyt sai niin tähän makasiiniin innostumaan? Miten tuommoinen painijalegenda tämmöiseen juttuun lähti? No kyllä on tätä korpimokasiinia ollaan seurailtu tuossa urheiluuran syrjässä ja aina on ollut mukava olla tehdä vähän kaiken näköistä touhua ja tultiin tänne Hirvimettälle sitten ja kemiat alkoi heti synkkaamaan ja sitten vähän siinä nopeasti juteltiin näistä makasiinin touhuista ja saatiin löytyä siinä saunan päälle kättä päälle, että seuraavalla tuotantokaudella on mukana korpimakasiinissa ja todella hienoa, pääsi heti homma lähti rullaamaan kovasti käyntiin, että lähdettiin tuonne Janakkalaan sitten peurajahtiin ja siellä oli meikäläiselle sitten aika hienot hetket, pääsi sinne peurajahtiin ja vähän tuli tulosta. Kyllä. No niin, Pete, peurajahti 2018 alkaa, millä fiiliksi? Aivan älytön täpinä päällä kyllä. Herran, eikö tuossa ollut 340 ukkoa? 12-13 koiraa on ja mennään meidän oppaan kautta naapuriseuran johtaja perässä tossa ja päästäänkin eka ajojahista sitten Ramin kanssa vierekkäisiin passiin. Päästään vähän nauraan toisen ohilaukauksen. Onkohan meillä kuumat paikat tiedossa? Kyllä eilen mitä pyörittiin tuolla iltakytikseltä poikkeen, niin autovalossa vilikku peuran silmään kyllä mahdottomasti yksi komea sarvipääkin nähtiin. Ja tuossa aamulla kun porukkaa tuli tuohon jahtikämpälle, niin siellä oli kyllä porukka nähnyt hurjan määrän jo peuroja. Että kyllä tämä odotustaso tälle päivään on kyllä kova. Minkälaisia mietteitä eilisestä kytisjahista?
Ihan ok, kyllä. Jere on pyssymies, täytyy kyllä sanoa kyllä, mutta tänään saatiin jo vähän vinkkiä, että tänään jos vähän maltettais pikkusen rauhallisemmin ottaa toi kytishomma. No niin, siitä se lähtee. Kyllä. Ajojahti alkaa pikkuhiljaa käynnistymään. Eilen illalla pääsin kyttäykseltä kaatamaan 4 peuraa. Ja nyt tässä, mihin tultiin tähän alueelle, tuossa on semmonen pikkunen mäki, mihin meni koiria useampia, niin siinä on valtavan hyvä kanta peuroja, että niin kuin eilenkin mitä ajettiin tätä kautta, niin tuossa tiellä sinkkoili niitä puolelta ja toiselle. Ja nyt, jos en ihan väärin muista, niin 12 koiraa lähtee tuohon mäkkeen, että kyllä minä luulen, että sieltä peurat joutuu maisemaa vaihtamaan. Ja No niin, peurajahtiin ja Korpimakasiinilla ollaan ensimmäinen reissu ja hienolta tuntuu. Peuraa näyttää olevan tosi paljon liikenteessä. Tuolta tuli passiinkin, niin nähtiin muutamat. Aika mahtavat fiilikset. Radiopuhelimessa tulee koko ajan tieto, että alkaa olemaan koiraa kohta liikkeellä ja peuraakin on. Hieno fiilis olla täällä oikein kunnon mestoilla nyt jahissa ja katsotaan miten päivä lähtee käyntiin. Ensimmäisiä herättelyitä tuli. lähti aju niin läheltä. Koirat kerkisi olla pastua hakemassa maksimissaan 2 minuuttia, niin jo 2 suunnasta ajut on käynnissä. Että aika hienolta vaikuttaa taas kerran tämä. No niin, siellä ajo kuuluu komiasti. Monta koiraa jo löytänyt peurat. Koko ajan tulee lähemmäksi. Ai että on mahtavan kuulosta. Mäyräkoirat päästä. Nyt näyttää tulee peura yli varmaan. Ei ampunut arka palasta, mutta teikkuuta ja otti. Peura jäi seisomaan siihen 80 metrin arviolta ja mulla oli semmonen puukeppi siinä ampumatukena. Niin piin, että nyt on makia tärjätä siihen kaulajuureen niin sanotusti peuraa. Ja samoin tein kun liipasin, niin huomasin, että nyt ei ollut hyvää laakia. Niin. Peura lähti juoksemaan sitten mettään siinä ja vielä jäi mettäreunaan seissoon. Ja siihen yritin vielä paikkolaukosta ampua, mutta se meni ihan karkeasti kyllä ohi. Ja sitten alkoi semmoinen vähän epämiellyttävä juttu haavakon metästys sen jälkeen. Aha. Mä siihen tarjosin sitä vielä uudestaan, mutta se veikkaa, että meni kyllä ohi, kun mä yritin päähän ampua sitä tänne. Ja nyt tuli sama koira ohi ja lähti nyt liinalla jäljittää minun ampumaan naarasta. Vähän verijälki tässä on kyllä. Pitäis löytyä tuolta. Tuotiinpa peto kiinni vai onko se tuolla vielä jossain mettä? Ei, tässä on narulla. Ai semmonen sieltä löytyy. Niin. Kitki. Hyvin se ajo. Hieno poika. Hieno.
tuli kumminkin, kun toinen jo aloitti tuolla sitä. Hyvä pate ja Lotta. Hyvä. Hyvä pate. Joo. Pasi Peuranpää tässä. Terve. Äskeinen peura on nyt suolistettu. Jos näkyy kuvasta, niin tuli tuolta kulmasta kaverista ampu kerran ilmeisesti ohi ja luulen, että mulla meni kans ensimmäinen paukku ohi ja sitten oli vähän sähkölinjaa edessä ja seuraava paukku osui, mutta sehän jäi sitten vähän taakse ja sitten rupesi tulee jo passimiehen eteen, mutta nyt nurin on kumminkin. 2 koiraa sieltä tuli, Manu ja Lotta olivat nimeltään. Nyt on ensimmäinen jahti ohi tässä ja vähän kerkisi vilukki jo tulla ja koiria kyllä juoksutti hyvästi peurat ja 1 kaato päästiin näkemään. Itse en päässyt ampumaan naapuripassista, niin ampui tuohon pellolle 1 pikkusen pukiin, niin se oli ihan onnistunut, että peura päästiin näkemään kuitenkin ensimmäisestä ajusta. Pete pääsi jotain peuraa tarjoamaan, tietoa ei ole miten kävi siinä. Muutamia kaatoja siellä on pellolla, että lähdetään katselemaan, että mitä tässä nyt seuraavaksi tehdään. Niin ei muuta kuin uutta matoa koukkuun. Siinä eka ajoiheessa peura kyllä kaatui, mutta itsellä jäi kalaan vaan sitten kovasti se ihan selvän osumassa saanut peura ja sitä sitten yritettiin, ihan selvä verin jälki meni ja yritettiin pyytää sitä siitä pitkä tovi poikkeja. Mutta siellä on sitten elukkaa niin paljon metässä, että se jälkien seuraaminen oli aika lailla toivotonta ja päätettiin sitten puhaltaa vähäksi aikaa peli poikki ja antaa se haavakkopeura siellä vähän niin kuin rauhoittua siihen alueelle. Se on terve vaan mies. Terve. Mites sulla on tuttu tuo koukkupaja? No se on kovastikin tuttu. Kato, nyt on ihan uusi mulla keittiössä. No. Keittiön laitoon, niin Onko sulla kuulomänny? No joo, vähän kato, kun eilen niin tipui lauteita saunassa, niin pääiltä suoraan ämpäriin. Ja ei siinä olisi käynyt mitenkään, jos se olisi ollut tyhjä, mutta kun se oli ihan täynnä, niin hirmu paineella, niin korvat täynnä vettä, että mä ensi yöksi laitan niin molempia korviin uppopumput, niin eiköhän ne lähde siitä kuivahtamaan. Sori, en kuule kaikki. No. Sanoit se Paja! Paja! Niin! Paja! Se tuttu. Mullahan Pemarissa nyt on Keolassakin semmonen. Onko? Se on tosi kätevä. No mites jäsen siihen oot laittanut? No, miten laitoin? Asentajat laittaa. Minä vaan määräsin. Nyt tulee kylkiä, molempia kylkiä tulee kanssa. Dipidippi koukkupaja, dipidippi koukkupaja, lantio, dipidippi koukkupaja, dipidippi koukkupaja, dipidippi koukkupaja. No niin, passi 2 ja aamupäivä siinä oli hyviä tilanteita, mutta itse ei päässyt tarjoamaan, että siinä Pete vähän pääsi kokeilemaan, mutta vähän huonolla onnella tänään. Nyt on tosiaan toinen passi ja katsotaanpa saadaanko tästä jonkunlaista ajua. Hyvin oli riistaa peuroja liikkeellä tuossa ensimmäisessä motissa. Kauritkin kävi siinä mua 25 metrin päässä. Olisi siinä ollut hyvät tilanteet, mutta siinä oli vielä vähän yksi tilanne päällä, niin ei päässyt puristamaan. Katsotaan miten nyt homma jatkuu. No niin, Rami, ilmeisesti olit eka kertaa tuossa niinku peurametsällä. Joo, oli kyllä huikeat fiilikset lähteä tommoseen valkohäntäpeuran jahtiin. Että ensimmäinen kerta, kun pääsee semmoista elukkaa näkemään, että meidän lakeuksilla ei ole vielä mulle tullut vastaan, kyllä. Mutta oli kyllä hieno lähteä sinne oikein ajojahtiin sitten alkoi aamusta. Aivan mahtavaa. Se jäi se minun ampuma haavakko vielä tuohon juoksemaan, mutta se on nyt itse asiassa tässä ringissä, missä me kokeilemme. Peura jäi tähän mottiin ja nyt toivotaan vaan, että se löytyisi tässä jonkun ajon passimiehen kohdalla. Ruvetaan passaamaan. Siinä päästiin Jere ja Ramen kanssa, oltiin vieretystä ja piti olla oikeastaan koko seutukunnan kuumin paikka niin sanotusti. Ja Virkalle mulla pahimmoilleen niin loppu paremmasta kamerasta muistikortti täynnä sitä aamun kuvausten takia. Ja samoin tein kun tuli radiopuhelimen tieto, että koirat on irti, niin alkoi jo piukutus kuulumaan siinä. Ja
Ja ne oli kameran tykönä, siinä mulla tuli kiire. Mä näin, että peuraa pukkaa tulemaan ja samoin tein äkkiä pyssyn luokse siihen. Ja tilanne kehkeytyi välittömästi, kun tuli info, että ajo alkaa. Niin. Siinä emä ja vasa tuli ja vasa tipahti niille sijoille ja ammui sitten sitä emääkin vielä. Eli sinä oot sattunut? Kyllä. Ja satui vielä itse asiassa siihen emmäänkin kyllä. Paikkolaukkaus kyllä osui siihen juurakkoon kyllä, mutta seurasin sitten katsella siinä, että kyllä siihen naaraseen teki kipiä, kävi jo nurikin siinä. Ja ei mitään, se kun aikana siellä seurattu, niin huomasi, että ei mitään, siltähän tullut pellonreunna, tulee vielä lisää peuraa. Niin. Huomasin siinä, että aivan mahoton sarvipää ja se kippasi samoin tein, kun painoi enteriä niin sanotusti. Ja yritin kyllä sitä naarastakin vielä ampua, mutta se oli kyllä raaka pummi. Se meni kyllä kirkkaasti ohi, mutta siinä vähän jännitti sitten lähteä katsoa, että minkälainen sarvipää siellä oli. Komia se oli kyllä. Pitäisi löytyä kyllä, se meni etuiskarit poikki vissiin. Nyt oli askelmerkit mullakin kohdalla iltapäivän jahissa. Siinä on elämäni ensimmäinen sarvipää. Sattuikin kerralla heti komia pukki, 9-piikkinen. Ja tilanne tuossa mäen päällä oli aika hektinen niin sanotusti. Jessen koira Rolle otti tuosta eestä ajoja. Kaveri Juha-Matin koira tämä on, mutta mä vaan ohjaan. No niin just kyllä. Niin heti kun rupesi koiran piuke käymään tuossa eessä pusikossa, niin huomasin kun emä ja vasa tuli. Vasan kippasin tuohon heti kärkeen ja sitten emä ammui ja pidin, että oli napakymppi ja seurasin kuitenkin sitä katseella sitten toviin ja kun pääni käänsin, niin sitten tuli yksinäinen naaras ja sitten tää pukkia töyttäsi ja tää kippasi samoin tein ja naarasta pyyhkäsin sitten kyllä komiasti ohikin kyllä, mutta onneksi sitten Rolle tuli ja sai vielä se aikaisemmin ammuttu naaraan tuolta. Jesse sai sitten parsittua ja ei se mikään napakymppi ollut, että ei se ollut kuin etuiskari poikki vaan. Ja tää ajojahti päättyi sinänsä kyllä sitten minun passin kohdalta aika onnellisesti kyllä. Hymy herkessä nyt vielä katsotaan, että onko äsken ammuttu haavakko, se minun aamulla ammuttu haavakko. Että sitten vasta olisi viimeisen päälle aihetta hymyyn, kun saataisiin se haavakko sitä poikki. Nyt ruvetaan ottaa öljyt pihalle ja vetämään vähän raatoja tien varteen. Ja katsotaan vielä, kun keritään iltapassiin. Vaikka oli aika huikea hieno se minun sarvipää, niin ei sitä oikein voinut iloita ennen kuin kuulin, että se on se aamuajojahista, se haavakaksi jäänyt naaras on saatu talteen, niin sitten vasta oikein sitä kärsi huokasta. Että se ei vähän mielessä kalavo, mutta onneksi sillä porukka sai sen hoidettua talteen. No niin. No mites Ramilla, oliko sulla tilanteita? No kyllä minä taas sain kuunnella sieltä Peteen passissa sitä pyssyn jytinettä. Sivusilmällä näin mitä Pete ampui, mikä vähän sai kipiää ja se meni sieltä sen verran kaukaa musta ja pikku vilaus näkyy siitä, mutta en päässyt vieläkään pamhauttamaan. Niin, mutta hengessä olit mukana. Kyllä, se oli mukava kuulla, että mahtavia ajoja oli siinä. Kyllä. Koko ajan käynnissä ja piukka piukutus ja aika monen sotahan sieltä kuului, kun naapuripassissa Pete hoiteli hommia. No niin. Mites Pete, mitä patruunaa käytät, kun noin nätisti tippui tuo pukki? No minä kävin jo Hirvimetälle mennessä Olokkosella ostoksilla, niin käymään katsomaan mitä paukkua sieltä tuli.
Raino. No päivää. Terveisiä Kainuusta. Pojat on lähtenyt liikkeelle. Hyvää päivää. Hirven pyynti lähestyy. Joo, pitäisi saada meidän paukkua hirven pyyntiin. Millä teitä näin vuonna tapahtaa niitä? Hyviä kokemuksia on ja vähän kehujakin. Sitä selleripellotin se kupari. Ei siis lyijytöntä ehdottomasti. Ai, joo. Eli Otapas nyt. Olisiko se tuota? Kyllä, sinikärkinen. Kolminolkainen. Eikö se ole? Joo, kolminolkainen, nimenomaan tämä. Ja yksi boksi nyt alkuun riittää mulle ja sulla oli sitten vähän... Joo, minä arvelin siirtyä Lataamoon ja tarvisin Parnesin TTX. Nyt on ensimmäisen päivän ajojahit ohi ja tultiin aivan suorilla samalla vaatetuksella ja ei keritty käymään syömässäkään, mutta hyvä rasvakertto, niin pärjää sitä yhden illan syömättäkin. Niin tultiin kyttäyspaikalle. Etupuolella tuossa näkyy porkkana kasa ja niinhän nuo ainakin sanovat jälleen kerran viisastelivat nämä paikalliset oppaat, että hyö tulee hakemaan sitten kun ammun peuran tähän, että peuraa vissiin tässä on aika reilusti. Tässäkin paikalla ja tulomatkalla joku tultiin, niin yksi peura oli pellolla syömässä. Että kyllä niinku tosiaan peuraa taittaa olla. Tässä on nyt sen puolelle mukava ihan ootella ja venttailla, että lupa on ampuu hirvinaarasta. Elikkä yksinäinen lehmä jos tulee, niin saapi yrittää kaattaa sitä. Paikkana tämä on, niin kuin mihin tämä ruokintapaikka on sijoitettu, niin melko vesseli, että tuolla näkyy niin moottoritie. Että sinne on joku vain kilometri, niin moottoritien laajalla on tämä ruokintapaikka. Ja sen takia olivat tehneet tämän ruokintapaikan tänne, että tuossa niin motarilla oli melko paljon sattunut peurakolaria. Niin ne olivat ruvennut nyt näiden ruokintojen avulla niin luontaisesti siirtämään muutenkin kuin mehtuun muodossa niitä peuroja pois tuosta moottoritieltä ihan liikenneturvallisuuden takia, niin olivat väkerrelleet tänne näitä ruokintapaikkoja ja on tuntunut toimiva, että peurakolarit on vähentynyt. No niin, päivä ajojahti on ohi. Tultiin vielä kytishommiin, kerettiin vielä tänne. Petellähän siellä oli tänään mahtava tuuri tuolla ajojahti meteästyksessä. Pääsi pätkäsemään sinne ysipiikkiseen pukiin. Nyt olisi vähän itselläkin odotuksia, että tuolla passipaikalla oli vähän hiljasta. Toivotaan, että päästäisiin jotain näkemään ainakin. Ei tässä muuta auta nyt, kun ruveta oottelemaan. Pete ja Rami menivät samaan paikkaan, missä mie eilen ammuin ne 4 sinne. Niin menivät kyttäämään vielä samaa paikkaa. Ja tässä on tosiaan melko pitkät mahdollisuudet ampumaan päästä. Taitaa muuten peura itse asiassa olla tuolla jopa mulle liian kaukana, että joo, kyllä on peura. Varmaan yli 0,5 kilometrin päässä niin näkyy, kun liikkuu tuolla pellolla. Niin minä ruppen tuossa kahtelemaan, että josko se joku tulee ammuttavaksi tänäänkin. Nyt kerkisi olla apauttia rallaa 5 minuuttia passipaikalla, niin ensimmäinen peura tuli jo tuolla peltoa. En tiedä, siis tämä on ihan käsittämätöntä tämä valkohäntäpeuran määrä täällä nykypäivinä, että niin kun, mitä aiemmin ollaan käyty, niin onhan niitä valkohäntäpeuraa ollut paljon, mutta tämä niin kun nykyisin on ihan älytöntä tämä määrä. Tämä taitaa mennä luontoillan puolelle, että tuossa niin emä ja vasikka on pellossa syömässä ihan koko ajan. Ihan
ammuntamatkalla olisi hyvästikin, mutta tuossa niin kävi yksi peurapukki, semmoinen 300 metrin päässä, niin kiikarin läpi mitä katoin, niin varmaan 10-piikkinen on. Niin en nyt näe alkuun malta ampua tuota vassaa tuosta, niin jatka oottelua, että jos se pukki tulee sitten tuohon paremmalle matkaan, että jos alkaa hämärtymään, niin sitten jos nuo on vielä nuo emä ja vasa, niin sitten yritän niitä kaattaa tuon vasan tuosta. Nonni, nyt siihen peuravasiikan niin sain tiputettuun tuohon peltoon. Kaikkiaan 6 peuraa oli parhaillaan niin kuin tässä ampumamatkalla. Sitten tuolla kauempana mitä kiikaroin, itse asiassa vieläkin on tuolla. Joo, 3 on vieläkin tällä hetkellä tuolla pellossa taaempana peuraa syöpöttelyhommissa ja jäi nyt kyttäyshommista ampumatta se iso pukki, että en malttanut, tai en itse asiassa uskaltanut jäädä oottelemaan miettiä, jos hirveästi hämärtymään ruppee, niin sitten ei teille jää mitään nähtävää tästä hommasta, että arvelin nyt ampua, että kun valo saa vielä piisasi, niin kameroitten suhteen ja edelleenkin peurakanta aivan älytön pitää olla kyllä. Mut hieno tunne. Mennään katsomaan vasan kaata. Lavan takana on reikä tuossa kohtaa nuinnikkaasti. Niin sattu pumpulle vielä vahingossa. Hyvä osa. Hyvästi on Sellierin paukku näköjään pumpu aukassut peuralta ja pakomatka tällä oli niin 0 metriä, että se tippui ihan niille jalansijoilleen pumppulaukkauksesta. Niin hyvin näyttää pelaavan ja eikä kyllä ainakaan eilen niissä peuroissa niin ei ollut lyijyroiskeita pitkin kroppaa, niin saan nähdä tässä nyt miten on käynyt, mutta sehän nähdään jonkun ajan päästä. Kyttäyskopissa oltiin oltu jo pitkään toviin ja alkoi hämärtämäänkin jo vähäsen ja pukkia ei ollut lupaa sillä hetkellä ampua ja eiköhän se pukki sieltä pellon reunasta lähtenyt tulemaan ja siinä mennäs vähän tunteet nousta pintaan. Pukkia ei saisi ampua ja nyt se on tuossa edessä. Miten minä maltan?
Siinä aikaan me katsottiin sitä pukkia. Ramilla jo hikikarpalot valu otalta ja voi sanoa, että oli verisuonet pinnassa niin sanotusti. Niin Rami mulle kuiskasi, että tuo kysy saapiko ampua pukkia. Minä laitoin sitten WhatsAppilla viestiä seuran johtajalle ja sitten kun seuran johtaja kuuli, että siinä on pukki eessä, niin seuran johtaja hoksasi, että Rami ei ampunut ikinä peuralla ja kuitenkin lupia piisasi, niin se antoi sitten luvan kuitenkin, että Rami saa kopasta sitä. Okei, just. Kylläpä siinä otti kuule luonnon päälle. Piti vähän aikaa pyydellä lupia. Oli puhetta, että ammutaan vaan naarasta, mutta saatiin lupaa. Ja ai että tuntuu hienolla. Ensimmäinen valkohäntäpeura ja ihan hienon näköinen oli ainakin kiikarissa. Mennäs katsoa. Ai jumala. Hieno. Saueri Satanen puhuu taas puolestaan, että KKC:n tukki siinä ja osuman vaimen niin teki hyvää jälkiä. Että semmonen 80 metriä ja näyttää olevan ihan 10 osuma. Pitkään kytättiin tossa, odoteltiin melkein toista tuntia, että tuntui vähän, ettei tuu mitään, mutta tämä tuli yhtäkkiä tuohon ruokinnalle. Sitten pyydeltiin vähän siinä ampumaslupaa, kun oli naarasta tarkoitus pyytää, mutta saatiin lupaa. Ja aita tuntuu hienolta. Ihan komiat sarvet, pikkusarvet, mutta tosi hienolta tuntuu. Pitkä päivä oltiin tuossa passissa ja aika lailla meinasi olla kylmäkin siellä, mutta kyllä tää kruunas koko päivä. Onneksi olkoon. Kiitos. Elämäsi ensimmäisestä. Kyllä. Ja vielä sarvipää. Nyt saatiin se liuampuma peura kylmiöön ja tuossa näkyy tuo ampumapaikka, mihin saatte pumpulle. Niin yllättävän nättinä säilyi siitä nähden. Vaikka luitten kautta, niin ihan näyttää toimiva kuulalla. Voisi ottaa huomennakin vielä passiin lähteä noilla paukuilla, niin niitä me lähdetään saunan lämmittelyyn toukoon ja kameroista purkamaan päivän tavarat ja lattauksemme. Ei muuta kuin huomiseen. No niin, terve ja nytten jatkossa Korpe-Makasiinin jaksoissa tulee olemaan sitten muidenkin kuin meidän pääyhteistyökumppaneiden tuoteuutuuksia esillä, eli muutkin maahantuojat ja valmistajat voi meidän kautta sitten esitellä uutuuksia. Ja niiden tarkempia tietoja löytyy sitten meidän kotisivulta mediatiedoista, käykää tutustumassa. Ja nyt heti ensimmäisenä tutustutaan meidän monen vuoden yhteistyökumppanin uutuuteen, eli Leikan Tempukseen. Ja Leikan Tempus on sitten holotähtäin ja aivan vasta tullut markkinoille. Holotähtäimistä yleensä sen verran, että se soveltuu erittäin hyvin esimerkiksi koiranmiehen aseeseen, tuommoisiin tiheisiin maastoihin, sanotaanko hirvikarhu, peurahommiin ja miksi ei myös esimerkiksi rihlakon päällä aivan loistava valinta. Jättää näkökenttää koko ajan näkyville erittäin runsaasti ja sitten kuitenkin erittäin tarkka piste. Ja ruvetaan katsomaan pikkuhiljaa Leikan Tempuksen yksityiskohtia. Holotähtäin hän ei lisää painoa aseeseen juuri ollenkaan. Esimerkiksi Leikan Tempus painaa vain 38 grammaa, eli varsin huomaamaton sitten aseen päällä. Aivan heti kärkeen pistää silmään kyllä Leikan laadukas optiikka, eli tuommoista vääristymää ei ole havaittavissa ollenkaan ja on niin kuin reunasta reunaan kyllä tosi kirkas kuva ja valopiste, niin kuin täällä toi plussa ja miinus pystyy säätelemään, niin se on kyllä erittäin miellyttävä silmälle. Ja ihan valoisuuden mukaan ja sanotaanko maaston mukaan pystyy sitä säätelemään. Erittäin hyvä piste. Tempuksessa punapiste saadaan päälle, kun painetaan pari sekuntia plusnäppäintä ja sitten punapiste lähtee pois päältä, kun painetaan pari sekuntia miinusnäppäintä. Tempuksessa kohdistetaan punapiste avaamalla lukitussalpa
jonka jälkeen sivu- sekä korkosuunta on säädettävissä ja sen jälkeen voidaan palauttaa lukitus päälle. Tempuksen ehdoton käytännöllinen plussa on, eli patterin joutuu aika ajoin vaihtamaan. Kiikaria ei tarvitse ottaa, holotähteitä ei tarvitse ottaa irti aseesta, vaan patterin vaihto tapahtuu tästä holotähteemme sivusta. Ja nyt testataan sitten, tempussa on asennettu 375, eli aika järeen aseen päälle, ja testataan sitten muutama laukaus, minkälainen tempussa käyttää. Joo, kyllä tempus kyllä mahdollistaa tosi nopeitakin laukauksia sitten tiheessäkin maastossa, eli tällä on tosi helppo kyllä löytää kohde sitten, koska molemmat silmät pystyy olemaan auki ja punapiste erottuu todella selkeästi. Jo huomenta nyt on toinen ajojahtipäivä alkamassa. Eilinen päivähän meni kokonaisuudessaan komiasti siellä 18 elukkaa tuli yhteensä orteen ja varsin tyytyväisiä oli porukan johtajat sitten eiliseen päivään. Siinä yksi haavakko edelleen, mutta jäi eiliseltä juoksemaan, mutta siitä on tieto nyt, missä se on tälle päivään. Se on vähän motitettu siellä ja sen jäljitys jatkuu vielä muutamalla koiralla tänä päivänä. Siellä kohta rupeaa jahtipäälliköt jakamaan passipaikkoja. Ja ehkä eilisestä päivästä niin ehkä mieleenpaino, kun oli toi Rami ensimmäinen peura ja vielä komiasti 8-piikkinen pukki, niin olipa mukava Ramille saada tommonen paikka. Mutta nyt lähdetään kuuntelemaan jahtipäällikön juttusia. Ollaan parempia ampuu pelkkää. Niin sillä lähdetään. Mielellään ei haavakoita. Ja yksi elukka per passi. Koskee myös peteä. Joo. Nyt on toinen ajojahti aamu tosiaan ja tuossa niin koirille lupa myönnettiin, että saa löysätä irti, niin ei mennyt jälleen kerran 2 minuuttia edes alkoi aju käymään tuolla ja kuulostaa ainakin nyt, että pikkusen tänne päin tulleepi. Rami on tuolla niityllä oottelemassa ja Pete on tuossa alapuolella ja me on tässä välissä ja taas kokkellaan tämmöistä hakkuaukkoa, niin motiittaa, että josko tähän, joo, just koiramies ilmoitti varmasti asian, että on peurat liikkeellä, niin ruvetaan oottelemaan, että josko tähän joku hyppii tänään ampuvan sektorille, niin pääsisi yrittämään ajuusta peuraa. No niin, aamun ensimmäinen ajo alkaa. Katsotaan. Tuo heti 2 koiralla ajo päällä ja katsotaan rupeako pian paukkuu. Teillä on nyt toinen jahtiaamu. Mitenkäs teidän ajojahti starttasi? No taas päästiin jätkien kanssa niin aika kuumille paikoille, mutta en tiedä sitten, ehkä ne osas aavistaa, että kuoleman alla ovat, niin osas meidät väistellä, mutta ei se mitään, seura muilla äijillä tuli kyllä tilanteita. Joo, Pulliaisen poikakin saa nyt tuon vasen.
ampua peuralehmää. Ei ainakaan jäänyt ampumapaikalle. Monen tapaus. No, ihan komea peli. Oh. Joo, ja ihanan paukkukin siinä, missä pitää, kun tähtäsi. Ihan iso lehmä ja hyvin tuli. Se oli semmonen, eka pääsin kävelen passiin, katsoin hyvän paikan ja sitten siitä meni semmonen vajaa 5 minuuttia, niin kaverin passista lähti karkkona ja näin kun yksinäinen tuli ja loikalla meni sit semmoisen 10 metrin päästä vielä ja no siihen en kerinyt tarjoa, kun laitoin kameraa päälle, mutta sitten laitoin kameran päälle ja jäi 40 metriin poikittain seisoi ja siihen ammuin. No sit peuran hävisi näkymistä kyllä, että oli varma kyllä, että osu, että ei ollut kaukana, niin 50 metriin se oli sitten 50 metriä se oli juossut, että ihan sydämen etupuolelta oli mennyt, että sydänkeuhkolaukaus oli, että ihan hyvä laukaus sit loppujen lopuksi. Kyllä, ja eka peura vähän niinku ajojahdista. Joo, ja eka peura ajojahdista, että on nyt tullut muita ampumipeuroja sit lopetettu ja muuta, mutta ensimmäinen ihan kokonaan ajojahdista, että kytikset niitä on sitten tullut 10 jo, mutta tää on ensimmäinen ajojahdista. Kyllä, onneksi olkoon. Joo, ei mitään, kiitos. Siinä eka päivänä, kun niitä koiria oli ihan älyttömän mukavasti siellä metässä, niin tilanteita tahtoi joka paikkaan kehkeytyä jonkun verran. Mutta toinen päivä taas, kun siellä oli vähemmän koiria, niin ei lähellekään niin paljon niitä tilanteita tullut. Eli se paine siellä metän sisällä niin oli pienempi, niin peurat vaan pysyy siellä suojassa, että vaikka peuraa oli. Kyllä, kyllä. Nyt on toinen ajojahti käynnistymässä. Tultiin tämmöisen Paaran kuppeeseen Passin velimukin kanssa. Ja nyt on tämän reissun viimeinen ajojahtitilanne. Ja tuossa niin tulipaikalla käyttiin, niin Rami joutui lähtemään Koto-osalle välillä käymään. Ja me ollaan nyt Peten kanssa kahdelle nyt kuvailuhommissa tiellä ja yritetään, josko viimeisestä ajosta tärppäisi minullekin, niin kaato tälle reissuun, niin jäähän jännällä oottamaan, että rupeeko tulemaan peuraa vai ei. Nyt tosin kauristakin saapi ampua, että mukava muutos tuli tähän hommaan, niin ei muuta kuin jäähän jännällä oottamaan, että tapahtuuko mitään vai ei. Joo, se pikkupukki on nuri. Hyvä. No niin, iltapäivä. Toinen ajojahti tuosta makkaratulin jälkeen, niin alkoi aika makiasti. Se melkein heti kun taas tuli koirille lupa päästä irti, heti alkoi ajot pyörimään ja sitten ne vähän loitto, niin sitten Vertti otti tuosta minun eestä niin ajoi ja lähti tulee suoraan kohti ja se joku radiopuhelin jo ilmoittikin, että pikkupukki on tulossa. Osasi olla vähän valmiina. Sitten se tuli tuohon 450 metriin seisomaan tuohon mettäreunaan ja siihen oli nätti laittaa punapiste polttimoon ja painaa enteriä, niin siihen se pukki kippasi ja Verttihän tuli heti siinä minuutin päästä jo sitten oltiin kaadolla yhtä aikaa. Ai että, Pete, totta, sä taas satuit. Joo, kyllä. Mulla oli kyllä noissa ajojahdessa kyllä askelmerkit kohdilla, että siihen semmoinen pikkupukki tuli ja mullakin on nyt ollut tälle kaudelle käytössä tuo Sauerin 100 ja mulla on sitten päällä, meillä on uutena kumppanina sitten myös Meopta. Kyllä. Eli meillä on optiikkakin vaihtunut nyt ja mulla on 1.7 10, eli 2 etulinssillä Meopstari
ja siinä on vielä valopiste, niin se on kyllä tosi miellyttävä oloinen paketti. Kyllä, kyllä, oot ollut tyytyväinen. Olen. Ettekö te saanut yhtään peuraa ajojahdista? Minut kierti älyttömän hyvästi peurat kyllä, että niin kuin muualla joka paikassa Pauke kävi ja Peteillä kävi ja muillakin passimiehillä siellä, niin tuo ajot meni kohti, mutta sitten oli viimeinen ajo käynnissä ja katsottiin tutkasta, että hitto se tuleekin kohti, niin silloin alkoi pikkusen jo toivon kipinä tulemaan, että onnistuuko kuitenkin. Niin. Eikö mukaan kipaa? Hyvä tytö, hyvä. Semmonen No niin, nyt pääsin ajosta ampumaan peuralehmän. Yksinäinen lehmä tuli tuohon passiin ja ampumamatka oli arviolta joku 20 metriä. Ja ammuin ja olin kyllä varma laukaisusta, että niinku piti olla ihan huippulaukkaus, mutta yllättävän kauas oli pakomatkan vielä tehnyt tässä, että varmaan semmonen 60 metriä eiköhän lienni mennyt matkaa vielä ja meinas tulla jo hätää yhdellä väliin, että ei hemmetti, että miten mie ohi ammuin tuosta, vaan luojan kiitos se löytyi tuosta ja ihan napakymppilaukkaus oli mihin ammuin ja tämä oli niin sanotusti elämänhaluinen peura, että kun juoksi vielä tuon verran, niin laskettaa veret ja odotellaan, että koira ohjaaja tulee hakemaan koiransa pois ja lähdetään jatkamaan vielä passaamista tuonne. No niin, jahti alkaa olla ohi. Kiitoksia. Kiitoksia molemmille jahtipäälliköille. Kiitoksia. Kiitoksia. Miten teillä oli ensimmäinen yhteisjahti, niin mikä on jahtipäälliköiden mielipide? Osmo, aloita siihen vaikka. No hyvinhän tää meni sillä lailla, että porukkaa oli paljon ja aina oppii uutta. Ja. Koirat pelasi ihan hienosti, kiitos koiraohjaajille. Olemme samaa mieltä. Ja niin, radioliikenteessä aina tietysti vähän kehitettävää, mutta mun mielestä meni hyvin. Joo. Mikä oli veli-Matti koko jahin sona? 26 peuraa ja 1 kauris. Oho, aika hurja. 2 päivää aikaa. Joo. Kyllä, mitä aikaisemmin ollaan ajojahessa oltu, niin me annetaan ainakin kiitos eritoten koirille ja sitten myös tuolle teidän organisointikyvylle periaatteessa, että kyllä homma meidän mielestä oli kyllä aika hienosti lapasessa koko ajan. Kiitos. Siellä kyllä oli ukkoja missä pitikin, sanotaanko näin. Me kiitellään, oli huikeen hieno reissu, aivan mahtava reissu ja niin kuin rivistä näkyy, niin ei, syystäkin ylpiä varmaan niin isännät kuin vieraat. Me lähdetään ajelemaan kohti Pohjois-Karjalaa ja Kainuuta, niin ei muuta kuin kaikille kiitoksia vaan viikonlopusta, ei kun viikonlopusta kun jahista. Joo. Kiitoksia. Hyvä, Moro. Mut toi reissu kyllä onnistui teiltä näköjään aika makiasti. Olihan se aivan huikea hieno reissu ja kiitokset kaikille 3 seuran jäsenille ja nimenomaan se, että päästiin kyllä tosi kuumille paikoille hyville kyttäskopeille ja oikeastaan eniten mieltä lämmitti se Rami elämänsä ensimmäinen peura, että se oli ja omaa sarvipää kyllä se hymyilyttää ja mieltä lämmittää vieläkin. Että oli kyllä tosi makia porukka ja peuraa älyttömästi, niin kyllähän sillä sitten kamerankin tarttui hyviä tilanteita. Kyllä. Jakso on nyt paketissa, niin eikös teillä ole yleensä sauna ollut lämmin tämän päivän?
Kyllä meillä kuule savusauna on, mutta nyt mennäänkin semmoiselle jutulle. Normaalisti ne on aina kylmiössä meillä oluet, mutta nyt niitä pitää lämmittää tuossa nuotiolla 20 astetta pakkasta, niin etteivät jäädy. Ja sulla on muuten illalla sit Ramin treenit, niin sä menet sitten vissylinjalla käykö? Kyllä se käy. Okei, ja se oli kuule tämänkertainen jakso tässä ja ei mitään muuta kuin moi moi. Moro. Moro. Tervetuloa Korpimakasiinin 5. tuotanto. Se lähti siitä. No niin, hei. Mutta niin tossahan on Hei! Tää lähti luonnollisesti. Mites Jere, tässä on sulla näköjään jo uusi pyssy. Joo, kyllä on jo semmonen pirullinen virne, että kohta tullaan jotta ihan muuta kuin vasekin. No ootahan nyt malta ottaa noista alusta. Ai minä olen Jaskas piikkaasta. No niin, kerros nyt vähän päivän tuntemuksia. Perheasiat on kunnossa ja metsästys on hauska harrastus. Kevään ja kesän messukausi lähestyy ja Korpimakasiin on totta kai niissä mukana. Messuturne alkaa Savo erämessuilta. Ja toukokuussa nähdään Oulussa. Kesäkuussa ollaan mukana Pirkanmaan erämessuilla ja heinäkuussa Olokkosen erämarkkinoilla. Tulkaa ihmeessä juttu sille.